No se on moro. Tiedättekö, nyt lähti räväkästi sunnuntai-aamu käyntiin. Sinne lähtis Yamaha Fazer uudelle omistajalle. Siitä sai kyllä siistin jammun joku. Ja nytten päivän jatkoksi minä lähden käymään pikku reissun rinterillä tuolla Juvassa päin. Sieltä olisi tarkoitus joku vehe hakija. Mulla on sovittuna sinne yhdet kaupat. Aika mielenkiintoista vehkestä täytyy sanoa. Tämän videon aikana se selviää, että mikä vehe siellä on. Rinteri on tyhjänä. Tankki. Jaa, se on puolessa väli pitää tankille. Ja sitten lähemmä kohti Juvaa. Tulin kuulkaas tähän tankille. ST1:lle. Ja kahtokaapa. Ensimmäistä kertaa rinterin historiassa. Moottorin häiriövalo syttyy. Pitää katsoa, mutta onneksi mä oon aika hyvin aina varustautunut. Niin. Mulla on täällä sattumasi testeri mukana, niin katsotaanpa, että minkä vikakoodi se antaa. Rinteri OPD-paikka muistaakseni täällä näin. Joo, tuolta löytyypi. Se ja sitten laitetaan pistoke kiinni. Kaasun asento tunnistin. Katsotaan, että se poistaa nuo vikakoodi. Päätin sotkeakin, voi voi. No niin, katsotaanpa onko meillä vikakoodi sammun, kun nollattiin koodit. Siellä on vissiin oikeesti joku vika. Ei sammun. Se on vissiin se kaasuasento tunnisti nyt. Kyllä se antaa kaasua ja toimii ihan normaalisti. Ei muuta kuin lähdetään ajelemaan. Ja matkaa meillä on 1 tunti 32 minuuttia, 122 kilometriä. Ei paha. Komia keli tosiaan ajella. Pakkasta semmonen melkein 10 astetta. Ihan hyvä talvikeli. Vielä se vaan tuo moottorihäiriövalo tuolla pallaa ei ole vielä sammunut. Vissi siellä sitten joku on vähän vikana. Tai eipä vaikuta kyllä ajamiseen mitenkään. Vedot on kyllä tallessa. Monesti jos on se kaasuasento tunnistin, niin sehän ei auta oikein liiku mihinkään, kun se antaa sinne väärää tietoa. Mutta nyt tämä kyllä ainakin kulukee niinkin pitää. Joo, se kulkaas matka käy kohti Juvaa. Mä oon menossa sinne katsomaan semmoista kaksipyörästä vehjettä. Mä oon jo vähän alkanut suuntaamaan ajatuksia kohti kesää ja kesän myyntivehkeitä, jos sitä ei muutaman motskari ostelis. Pisti silmään semmonen aika mielenkiintoinen kampenni. Samaa lähteä testaamaan ja koittamatta onko se mistään kotoisin, kannattaako se ostaa. Vielä vähän reilu 100 kilometriä matkat. Ei paha. Siinä oli vähän puhetta semmosesta, että siellä olisi hyvät koeajomahdollisuudet. Katsotaanpa, jos napataan kamera päähän. Näkyy syyä nyt, jos on ok sinnekin, että siellä vähän kuvailee. Lähdetään testaamaan sitä vehettä sitten. Kohtapa se leviää. 59 kilometriä, 46 minuuttia näyttäisi matkaa sinne. Tämmöstä vehettä en ole vähäkään omistanutkaan. Ja itse asiassa joskus on omistanut ihan täysin samanlaisen. Saman ikäisenkin. Ja silloin taisin mainita tuossa Q&A-videossa, että tämmönen on paras rossi, minkä on joskus omistanut. Että tämmönen samanlainen. Paras rossipyörä, minkä on omistanut, on ollut Suzuki RM 2,5 vuosimallia 2007. Tässä kahtelen, kun täällä oli kuulemma palannut joku iso, hieno rakennus tässä ihan joitakin päiviä sitten, harmi homma. Ei ilmeisesti näy tähän ison tien varrelle se. Ja tästä me käännytään kohta puolin Kettula ja Hevoskeskus. Lähdetäänpä Hevoskeskuksen kahtomaan. Mä oon astanut hevosen tosiaan. Siis tarkoitti, joo, Hevoskeskuksen lähemmä. Minä oon haastanut hevosen. Eikö se ole kosta? Joo, ehkä en. Juvalla on tullut kerran käytyä ainakin aikaisemmin kauppahommia tekemässä. Ja silloin tuli ostettua Yamaha Ytset. Mikä se on semmonen? Yamaha R6 siis tarkoitan.
semmonen pikku paperi, se oli 24 kilowatin papereissa. Se oli ensimmäinen semmonen kyykkypyörä, minkä mä oon ostanut. Ja sillä mä ajelinkin puoli kesää, kunnes mä vaihoin sen sitten Suzuki GSX-R 7 puokki ja mä sitten pystyin korottamaan kortin isoksi A-ksi. Sitten sillä 7 puokilla tulikin sitten ajeltua koko kesä. Oli makia vehe. Semmonen pitäisi jostakin vielä saada. Ja nyt ei ole kyykkypyörä kyseessä, vaan nyt on enduropyörä, supermoto kyseessä. Ja kohtapa se selviää, mikä näköinen se on. Missä minä olen, kun ajelenko minä jotakin peltoa pitkin? Sitä ollaan tietenkö saatu kypärä päähän ja tässä ollaan testilenkillä ja tuossa tuli äsken vähän tutustuttaa tähän kamppeeseen, mutta kahtakaapa. Siinä on Suzuki RM, vuosimallia 2007, 2-puokki 2-tahti. Tässähän on niinkö viimeistä Suzukin 2-tahtimallia. 2007 se taisi loppua se valmistus. Täällä on hyväkuntoiset piikkirenkaat alla. Täällä on etuvalo. Täällä näkyy olevan mittari. Sitten kun mennään tänne taakse, siellä on kiliipi. Joo. Lähdetäänpä testaamaan, että miten se tämmönen kaksipokki liikahtaa. Mä en oo vähän aikaa tämmöisellä ajanutkaan. Sieltä lähteepi käyntiin. Mittari herää henkiin. Nyt ainakin riittää pitoja. Koneekin on saatu lämpimäksi, kun tuli tossa äsken vähän ajeltua. Oi mahoton! Jarrukki tuntuu pysähtyvän. Osaankohan mä muuten takaisin tonne. Mä olin melkoinen toskelikko. Joo, terve. On muuten aika makosa vehettä sä alle. FMFn putkistoa. Ja tota noin niin. Pitkästä aikaa tuntuu repiivä aika hyvin. Puristukset on kyllä tallella ja vedot. Joo. Jäätyy naama, täällä on 10 pakkasta, niin... Terve. En tiiä. Ei meinaa sanoa sanaa. Ei meinaa sanottua mitään, kun tässä niin keskittyy ajamiseen ja on niin siisti. Huhhujekka. No mun pitää seurata omia jälkiä, mistä mä oon tullutko. Eihän mä näitä mutkia enää muista. Siinä oli semmonen testilenkki. Nyt mä laitan kameran kiinni ja tota niin palataanpa kohta asiaan, kun tämä vehe on saatu tonne rinterin kyytiin. Ja... Kahtokaapa. Sain nyt nollattua, kun tässä pysähyy Jari-Pekalla, niin tuo vikakorin pois. Ja nytpä tuo ei ainakaan ole vielä syttynyt. Katsotaanpa, syttyykö paluumatkalla vielä. On semmonen 100 kilometriä matkaa. No voitais kahtaa nopi, että miltä siellä näyttää tuolla sika-osastolla. Siellähän näyttää tältä. Elikkä Suzukin RM 2.5 on täällä kyyvissä. Kävi tuossa testamassa, niin täytyy sanoa, että aika makialta pelitä tuntuu. Tässä on tosiaan nytten tämmöset hyvät piikkirenkaat, mutta sitten tässä on supermotovanteet oikein isolla etulevyllä. Niin on kuule makia ajella sitten. No minä tosissaan jatkan matkani. Kohta päästään tämä vehe purkamaan tonne minun tallille. Aika perinteinen rinterin vika kävi tuossa Jari-Pekan pihalla. Nimittäin jäi sivuovi auki asentoon, eli se ei niinkö lukinut sitä kiinni. Ja just nyt mulla ei ole sitten tota
Ne ei ollut ruuvimeisseliä mukana. Yleensä mulla on kyllä aina, mutta nyt sitten ei ollut. Ja vähän huono, kun ei huolsikaltakaan löytynyt ruuvimeisseliä. Mutta siihen tuli sitten vissiin paikallisia poikia kelekalla, niin no niillä oli sitten työkalut. Sain lainaa, niin sitten sain kerran, piti tuo sivupaneeli irrottaa, niin sai sitten sieltä sen vajeri laitettua oikein. Niin nyt on ovi kiinni ja kiitokset pojille, kun sai työkalut lainaa. Täällä sitä ajellaan omalle hallille, niin jumissa ollut. Täällä ei ole, vähän huonosti hoidetaan nämä lumihommat, täytyy sanoa. Uutta yritystä. Otetaan tätä luistoista pois, jos se antaisi vähän paremmin. Mä pelotella tuo peräluista tonne ojan puolelle. Päästään vähän pidemmälle. Mene. Ei oo enää paljon. Ihan suhtina tullut. Siihen jäähti. Sitten taas koitellaan pakitella tämä mäki jalasta. Ei näe melkein mitään kuin ihan valaakosta tuolla. Liukasti. Uhuikka. Kolmas kerta toden sano. Nyt päästiin ylös. Ja niin saatiin kuulkaas Suzuki RM napattua tähän pihalle. Aika komia kampet, täytyy sanoa. Kyllä tämmöisellä kehtaavia ajella. Seuraavaksi työnnetään Suzuki sitten tuonne lämpimään talliin. Antaapa sen jää sinne sullailemaan, niin päästään sitten vähän fiksailemaan sitä ja kahtelemaan, että mitä siihen pitää värket. Siinäpä saa Suzukit nyt hetki aikaa majailla. Pitää alkaa katsomaan, että onko tähän jotakin mitä pitää laitella. Mutta voi, että mä oottelen, että pääsee asentelemaan supermotot siihen. Takarengas siitä on jostain ihmeen kumman susta päässyt vähän kulumaan, niin se pitää siihen uusia. Ei muuta kuin ajetaanhan rintteri sisse. Taisi ollakin puhe siitä yhdestä vajerista, mitä piti vähän värkkäällä tuossa, kun jäi ovi auki asentoon, niin tosiaan ootappa, kun minä otan sen täältä. Mihin se nyt menikään? Tuota mä saatis. Tämä vajeri on lähtenyt irti. Ja musta tuntuu, että tämä vähän meinaa jäätyä aina välillä. Ehkä seuraavaksi mä laitan vähän rasvaa tonne vajerisissään menemään, niin jos se auttaisi sitten asiaa. Että se ei jäätyisi ja sen saisi aina auki tarvittaessa. Tosiaan, mulla on tänne tallille vähän ylimääräistä tavaraa kertynyt. Tämmönen Artikkatin kuomu, sillä mä en tee en mitään. Niin, jos joku tämmöstä tarvii, niin laita mulle viestiä, niin sen saa minulta hakia pois. Ja sitten mulla on Skidon sylintereitä. Nää on 440 Reviskidon sylinterit. Ja tuolta on pikkusen tota pinnotetta lähtenyt, nämä käytännössä pitäisi varmaan sitten pinnottaa. Tuolta näkyy. Että jos joku tämmösiäkin tarvii, niin näistä voi laittaa jotakin tarjosta tai ajatusta, mitä tämmösille kannattaisi tehdä. No nyt on vajeri rasvattu. Ei pitäisi enää olla ongelmaa tämän oven kanssa. Mutta tämä oli tämmönen video tällä kertaa. Käytiin Juvasta hakemassa Suzukin RM. Pistähän videolle peukkua ja kanavaa tilakseni. Me nähdään sitten ensi videossa. Moro!